On ollut vähän empivää sorttia tää Helsingin talvi. Mutta onneksi sentään jossain päin Suomea on kunnon talvi. Nyt Pirkanmaalle ja Seitsemisen kansallispuistoon. Aiemmalla videolla ensi kertaa pystytetty kotatelttani lähti nyt Seitsemisen kansallispuistoon kunnon testiin. Kuntotestiin ahkioita kiskomaan lähti kanssani hyvä ystäväni Osku. Kun lähdimme Koveron parkkipaikalta, oli pian jo pimeää. Minuutin päästä lähdöstä lukiassamme opasteita Osku jo varoitti, että älä säikähdä, kun katsot taaksesi. Todellisuudessa en voinut olla kääntyessäni säikähtämättä, kun käteni osui taakseni ilmestyneen täysikokoisen haskin kuonoon. Oli kuulemma karannut. Aamu valkeni pitkien yöunien jälkeen ja pakkanen kiristyi, kun ryhdyimme toimiin. Meillä on onneksi sen verran yhteistä retkeilyhistoriaa Oskun kanssa, että työnjako kävi heti ensimmäisestä aamusta asti kuin luonnostaan ilman palaveria. Minä härväsin ja Osku hämmensi. Ei ole kauheasti huvittanut mitään kuvailla, on ollut sen verran viileä. Tässä on varmaan 20 astetta pakkasta, mutta yö nukuttiin ihan hyvin. Nyt lähdetään tästä hiihtelemään tänne tutustumaan kansallispuistoon. Ja eiköhän tässä lämpennyt, kun saadaan vähän liikettä niveliin. Kivan näköinen keli. Ei malta odottaa. Matkaa tehtiin pitkin järviä, polkuja ja soita. Hanki kantoi ja ahkio tuli kevyesti perässä. Pakkanen kiristyi koko ajan ja reippaasta vauhdista huolimatta minun piti pukea taukotakki jo liikkeessä päälle ennen kuin saavuimme lounaspaikalle Ison Kivijärven pohjoispäätyyn. Osku hiihteli tyylikkäässä villapaidassa, mutta taisi siellä sentään pari vaatekertaakin alla olla. Tauot tulee pidettyä aika lyhyinä ja niistäkin puolet menee varmaan tuohon lämpimänä pysymiseen. Suuki on pikkasen kohmeinen. Aurinko pikkasen lämmittää. Huomaa kun menee varjoon, niin on selvästi viileämpi. Pakkanen on jossain 15 varmaan. Ja nyt on lounaat syöty ja käytetään kaikki aika vielä tähän valosalla hiihtelyyn. Mahdollisesti tulee kohta tähtitaivas näkyviin, koska koko taivas on ihan kirkas. Illalla pitäisi mennä kyllä pilveen, mutta se tarkoittaa vaan sitä, että sitten on vähän lämpimämpi. Viime yökin oli lämmin, mutta reissun kylmimmät hetket osuu kyllä tälle päivälle. Mut nyt pitää taas jatkaa. Toivottavasti saa jonkun kuvan tuossa matkalla otettua, niin jää vähän dokumentteikin tästä. Jos vaan akut pysyy kunnossa. Kameran akku piti varauksen yllättävän hyvin kuoritakin sisällä pikkulaukussaan. Puhelimen akku taas oli hyytyä housun taskussa, eikä suostunut ottamaan virtaa vastaan ennen kuin pääsi kameran kanssa takin sisään lämmittelemään. Puhelimen karttoja tarvittiin reitin suunnitteluun, sillä myöhemmin auringonlaskun jälkeen olisi vielä ylitettävänä sulana virtaava Seitsemisjoki. Ennen sitä auringonlaskun aikaan oli helppo nauttia maisemista ja tuulettaa aivoja kuunnellessa lumikenkien ääntä kovan hangen päällä. Talviretkeilyä parhaimmillaan. Viimeinen tauko ennen sitten leiripaikkaa ja pakkanen on pysynyt kireänä koko päivän. Piti tulla pilvistä ja lämpötila vähän nousta, mutta siltä ei nyt näytä. Ei tosin haittaa, nähdään varmaan se kirkas tähtitaivas vielä tässä illalla. Jäät paukkuu aika paljon, samoin puut. Välillä aina säikähtää, kun jää alle paukahtaa ja vähän tärähtää. Mutta jäätä on varmaan 15-20 senttiä ja hyvin näyttää kestäneen toistaiseksi, vaikka pienet purot ja suolaan välillä sulapaikkoja. Ei muuta kuin kohti viimeistä etappia. Pitkät viikset ja parta kerää tyynellä pakkaskelillä kohtalaisesti jäätä. Jos viikset jäätyvät kiinni partaan, tuntuu se välillä suuta liikutellessa siltä, kuin joku tukistaisi sitä. Silloin niistä tekee mieli päästä eroon, ja helpoimmaksi konstiksi on osoittautunut niiden syöminen. Ei siis sillä tavalla ruokailumielessä, mutta jääpatit sulavat helpoiten pureskelemalla. Seitsemisjoen ylitykseen löytyi pimeällä kapea silta metsän siimeksestä. Sen jälkeen nousimme vielä harjun yli ja tarvoimme Kirkaslammen tulipaikalle niin sanotusti yökuntiin.
Tapasimme koko aikana vain muutaman retkeilijän, muuten hiljaisessa puistossa. Kaikki olivat liikkeellä suksin ja puhuivat aina sinne ja tänne hiihtämisestä. Liekö tarttunut siitä, kun puhun itsekin videolla koko ajan hiihtämisestä, mutta selvyydeksi, mehän emme siis hiihtäneet yhtään, vaan ainoastaan lumikenkäilimme. Nyt on 2 päivää hiihdelty tässä Seitsemisen kansallispuistossa ja puisto on ollut oikein kiva. Paljon tämmöistä havumetsää, vähän järviä, rämettä, avosoita. Yksi tosi tunnelmallinen pikkujoki virtaa tuolla soiden ja metsän keskellä. Ei hirveästi korkeuseroja. Mutta kyllä se kropassa tuntuu vaan toi lumikenkäily. Taas lumikenkäiltiin pimeän tuloon asti. Ja laitettiin tossa ruuat. Nyt vielä vähän sulatellaan lumia huomisaamuun varten ja poltellaan nuo loput puut tosta pois, mitä tänne kannettiin. Ja vesipullot on keitetty täyteen kuumaa vettä ja se sujahtaa tonne makuupussiin, niin pysyy varpaat sitten ihan taku varmasti lämpimänä koko yön. Pikkasen satelee ulkona lunta, enää ei näy tähtiä, mutta vielä kun tänne lumikenkäiltiin, niin Kuu ja Venus oli tossa kirkkaana teltan yläpuolella. Ja tosta kaminasta vielä sen verran, että tossa se pöhisee, mutta ei tänne telttaan nyt ihan hirveän lämmin tuu. Että tästä tarkenee tämmöisellä villapaidalla kyllä, kun pysyttelee tässä lähellä kaminaa, mutta ei tuolla teltan takareunassa esimerkiksi ihan kauhean lämmin ole. Ja yöllähän ei kaminaa pidetä käynnissä, koska 2 ollaan liikkeellä, niin tulisi aika pitkät kipinävuorot. Ja ihan hyvin jaksaa tuolla ahkiossakin mukana kantaa. Nyt hyvää yötä. Aamulla vielä kerran kamat kasaan ja menoksi. Kuulas aamu kruunasi poikkeuksellisen mutkattomasti sujuneen reissun. Tätä onkin sangen helppo jäädä kaipaamaan. No se oli sellainen video. Sai kyllä hyvästä talviretkestä paljon virtaa tarppua täällä harmaudessa. Tässä tammikuun lopussa on tulossa tommonen pihabongaustapahtuma, johon mä ajattelin osallistua. Sen lisäksi mulla on yksi hyvä lintuihin liittyvä haaste tälle vuodelle. Mutta puhutaan siitä ensi videossa. Kiitos mielenkiinnosta ja seuraavaan kertaan. Jas! Se oli siinä.